Nyt meillä on täällä töpselissä kiinni. Tää on pitkään ollut mun täällä. Katsotaas mitä se sanoo. Mitäs tää sanoo? Se on hyvä. Ei tarvitse tehdä mitään. Nautitaan elämästä. Kyllä se kovasti alkaa kesä tulemaan. Joo, aprillipilahan toi voutihomma oli, tai mikä tää nyt oli. Ulosottamaan. Aika mietin kyllä, että voiko tollasesta aiheesta tehdä aprillipäivän videon. No, miksei voi. Ainahan tietysti sanon mä mitä vaan. Aina joku pahoittaa mielensä. Näin se menee. Että ei muuta kuin aprillia vaan. Joo. Täällä on sellainen vanhan liiton tunnelma, hei. Sellainen niinku tulee oikein lapsuusajat mieleen tää. On vähän semmosia kylmiä rintamia tässä ja lämpimiä rintamia. Kävellään tänne päin. Välillä tässä ja nautitaan elämästä. Polkupyörää toivoisin. Löytyisi jostain 80-luvun joku retkifilla, jos kova sana. Kun löytyisi sellainen joku 5-vaihteinen, 6-vaihteinenkin, jos kova sana. Sillä pärjää. Ei tarvi olla keskiössä kahtarotasta. Tässä oli ennen muuta ja tässä kohtaa jossain. Mä en tiedä, mitä siinä kulkee. Se siirtyi tonne vähän matkan päähän se muuta. Tohon noin, mikä tuon näkyy. Tässä on varmaan... Onks tää tyhjänä tää talo? Miten tällaisia taloja annetaan olla tyhjä? Toivottavasti on salaajat, kunnes meinaa. Se on ihan varma. Tää näyttää kyllä hylätyllä. Se olisi varmaan vielä pelastettavissa tollanen talo. Toi näyttää kyllä sellaisen, että se käytyy. Tääkin on vähän semmonen epämääräisen näköinen talo. En mä oon nähnyt tässä koskaan mitään liikkuvat. Ai ai. Ikävää, että tollaset vanhan liiton talot, niin on siellä autopihassa. Näytti vaan sellaiselle, että se ei ole hirveän aktiivisessa käytössä. Tulis nyt äkkiä se kesä. Et mene sinne veteen lotraamaan. Hoho. Semmosta se kuulkaas ihmiset on. Letunpaista. Kesällä. Oi oi. Siinä on muuten ihan hyvä antenni, mutta tuossa on yksi huono puoli. Siinä on vahvistin itsessään ja se kun hajoo, niin pitää vaihtaa koko antenni. En oikein pidä semmoisesta ratkaisusta. On vähän semmoinen, se on tämmöinen ratkaisu. Eläs mökkä. Hei, tänne nyt. Kohta alkaa sammakoita näkymään taas tuolla ojissa. Tossa ei oo ollut sammakoita. Kurnutus alkaa kuulumaan. Kiva juttu. Hei, älä vedä! Hei, tänne nyt nää vetää. Älä vedä! Narttu, älä vedä! Se vetää. Hoho. Oi, oi.
Jatketaanpa vähän tätä kuuluisaa matkaa. Leiksakin herää kohta henkiin ja näin poispäin. Oi, oi. Katsotaan, missä kunnossa tää tie on täällä. Katsotaan, missä kunnossa on tämä. Ai, ai, ai. Tässä on ollut kans muutamia sammakoita tarjolla. Menkääs nyt. Mitäs siinä haisee? Häh? Alkaa kevät, kuulkaas ihmiset tulemaan. Eikö ole ihana? On se. Ihan sika ihana. Oi, oi. Hei, mennään nyt. Mieltä täällä on vähäsen lunta, mutta ei paljon enää. Ei paljon enää. Tossakin näkyy tuossa lumessa varma kevään merkki. Kukin voi ihan itse miettiä, mitä se varma kevään merkki on. Hyviä juttuja. Mä en ymmärrä, miten nämä voi olla aina nämä solmussa nämä. Millä mä saan tänne? Älä vedä! Nää on kovia tyttöjä vetämään. Kumpakin. Siellä vaan vedessä mennään. Ehkä se maailma ei siihen kaatu. Ehkä se siihen kaatu. Tässä ojassa on ollut. Tässä on ollut sammakoita. Enkä on saanut oikein kattelemaan kattelua. Ihania pikku sammakoita. Älä mene sinne nyt. Hei, pois sieltä. Hei, pois nyt. Hei. Pois. Sitten se on kiva, kun se tulee jonnekin sängylle. No niin, tulee nyt. Tänne näin. Tulee tonne sängylle ja märkä koira. Sitten se ravistelee. Noin, just ton se tekee. Jos olisi turkki märkä, niin siinä olisi taas kiitokset hyvästä ulkoilurenkistä. Ai ai. Mitä näille on tapahtunut? Miksi nämä on poikki? En tiedä. Outo juttu. Hyvällä se siihen ilmestyi. Outo juttu.